Morjesta, tämä on Henri Väkeväinen ja tällä videolla käsitellään sijoittamista ja puhutaan nimenomaan tästä trendin analysoimisesta ja minkä takia pitää tietää trendi markkinoilla. Okei, trendin markkinoilla, jos tietää trendin, niin se tarkoittaa toisin sanoen sitä, että mihin suuntaan hinnat on sitten menossa. Ja puhutaan kokonaismarkkinasta, sitä osakemarkkinasta, millä ne yleensä, kun markkina näyttää, että vaikka tulisi nousu, päämarkkina, pääosakemarkkina, Suomessa OMX25, OMX yleensä, sitten maailmalla SP500, Japanissa Nikkei, Englannissa sitten Futsi ja niin edelleen. Ja kun tietää suunnilleen, että mihin tämä päämarkkina on menossa, niin sen jälkeen pystyy sitten ennakoimaan näitä muita kursseja. Ja tämä onkin tosi tärkeää tietää, että jos tämä päämarkkina näyttää esimerkiksi nousuun, niin silloin on mahdollista saada näillä osakekursseilla hyvät voitot sijoittamalla osakkeisiin. Mutta jos on laskua, niin hyvin todennäköistä on se, että tehdään isot tappiot näillä osakesijoituksilla. Koska jos tulee nousuun, niin se päämarkkina ei yleensä nouse prosenteissa ihan samalla tavalla, mitä esimerkiksi monet osakkeet. Ja sitten taas laskuvaiheessa monet osakkeet ottaa vähän sitten suurempaa hinnanmuodostusta siinä, että ne lähtee suurempaan kiriin sitten alaspäin. Ja nyt ei puhuta nimenomaan niistä isoista, niistä OMX25, niistä esimerkiksi Helsingin pörssissä, niistä yhtiöistä siellä. Koska jos nyt ajatellaan, että siellä näistä isoista yhtiöistä Nokia-hinta, jos nousee 2%, niin hyvin lähellä se on yleensä sitä OMX25 kehitystä, koska Nokia on iso osa tätä OMX25. Joten sen takia isommat nousut saahankin niillä pienemmillä yhtiöillä ja keskisuurilla yhtiöillä, mitkä ei kuulu tähän indeksiin. Eli jos haluaa sitten saada sitä indeksiä parempia tuottoja, silloin pitää ekana katsoa, että onko kyseessä nouseva markkina. Jos on nouseva markkina, niin sen jälkeen sijoittaa sen niihin pienempiin yhtiöihin, millä arvio olevan hyvää nousukehitystä. Jos haluaa samanlaista kehitystä, mitä yleensä se päämarkkina, eli Helsingissä esimerkiksi OMX25, niin silloin sijoittaa niihin isoihin yhtiöihin, mitkä kuuluu tähän indeksiin. No sitten jos haluaa suojautua näitä laskuilta, niin oma vinkki on yleensä se, että silloin pitää olla markkinoilta pois. Mutta jos esimerkiksi on pitkä salkku, niin silloin yleensä siirtää esimerkiksi niistä osakesijoituksista pois. Ja siirtää esimerkiksi indeksisijoituksiin, koska se indeksi ei reagoi ihan yhtä voimakkaasti tähän markkinaan yleensä kuin sitten osakesijoitukset. Osakesijoituksilla, niin kuin tuossa ilmaisinkin aikaisemminkin, niin siellä yleensä vähän liioitellaan sitä markkinaa, varsinkin kun on pienemmät ja keskisuuret yhtiöt. Okei. Tällä tavalla tämä trendin analyysi auttaa yleensä sitten, kun käy tosissaan pohtimaan sitä, että mihin suuntaan nämä markkinat sitten on todellisuudessa menossa. Se trendianalyysi on niin tärkeä loppujen lopuksi, että jos trendianalyysi menee oikein, niin silloin ei tarvitse välittää niinkään sitä markkinasta, mitä sillä nyt tapahtuu, vaan silloin voi tehdä sellaista sivuttaisliikettä pahimmillaan. Mutta jos sitten se trendianalyysi menee väärin, niin voi käydä sillä tavalla, että sijoittaa ihan loistava yhtiö, millä on huippu-uutisia, mutta trendi on alaspäin. Joten tämä yhtiö saattaa tehdä silloin, sillä saattaa tulla sitten laskuvaihe markkinalla. Hyvistä uutisista, hyvistä tuloksista huolimatta. Okei. Eli kannattaa sitä seurata sitä isoa vipua, mikä sitten liikuttaa sitä markkinaa, eli trendiä. Okei. Toivottavasti tästä videosta oli apua, toivottavasti tästä oli hyötyä. Jos tulee jotain kysyttävää, opin lakia, Rosmertaui Facebook-sivut sieltä tavoittaa, mutta nähdäänkin seuraavalla videolla. Moro!